Nämä on 1800-luvun alkupuolelta vanhimmat osat, ja talon historia kun on vanha, niin kyllä se aina pistää harkitsemaan, minkälaiset koneet tulee ja kuinka iso projekti on. Mutta tässä tapauksessa kyllä tämä meni hienosti. Nämä jätevesijärjestelmät on uusittu noin pari vuotta sitten. Siihen lähdettiin asumismukavuuden ja vanha oli tulossa tiensä päähän. No kyllä, siinä kaivattiin sit just tätä toimivuutta ja ei mitään, että pitää olla järjettömän kokoinen kompaktia systeemiä. Kyllä tässä suomalaisuudella on merkitystä ollut. Täällähän on vanhaa kasvillisuutta ja puustoa ja puutarhaa, että sellaiset pitää ottaa sitten vaan huomioon. Ja ei tapahtunut mitään vaurioita, että koneet olivat asiallisen kokoisia ja meni siististi. Tästä, mikä tänne tämä systeemi asennettiin, niin ei ole ollut vaivaa, ei tarvitse huoltaa vähän väliä, eikä itse asiassa ollenkaan. Siinä on nämä puhdistuskasetit ja niitä ennen sitten tämä sakosäiliö, mihin sitten menee vedet ja se vesi menee sitten näiden puhdistuskasettien läpi ja sitten sitä kautta jatkaa matkaansa. Kyllä sinne vielä mahtuu. Tästä ne lähtee sitten tähän imeytyskenttään ja puhdistuu siinä ja jatkaa sitten matkaa kohti ojaa. Tämä remontti nyt sujui oikein hienosti meidän kohdalla, että aamulla se mun mielestä alkoi ja kyllä se illalla oli itse asiassa käyttökunnossa.